iltaa tai päivää tai huomenta. Tervetuloa meidän Ruotsin reissun pariin. Eli ollaan menossa Drive Center Areenalle, eli Ruotsin DMECiin round number 2, eli kakkosrundi. Nyt ollaan Tampereella menossa, eletään keskiviikkoiltaa ja mennään hyvissä ajoin. Ajetaan yö sinne ja ollaan huomenna aamusella perillä. Yläkautta tulee vähän reilu 1000 kilsaa ajoa ja meillä on siinä hyvä koko päivä aikaa sitten tehdä tai laittaa varikkoon kuntoon ja kaikkea. Ei oo mikään kiire mihinkään. Nyt tosiaan kaupassa käyty. Aika paljon tulee jääkaappiin tavaraa, kun miettii, että varmaan 8 henkeä täytyy ruokkia 4 päivää. Eikä kauppaa ole ihan vieressä, niin aika paljon tulee tavaraa. Selvittiin siitä. Sitä tää reissuun. Hei! Pieni promo. Tää on niitä uusia vaatteita, mitä meillä on. Pertun designi. Aika makee. Tää on nyt se vintage teepaita. Miesten premium malli. Sitten on huppari ja muuta. Mä voisin näyttää itse asiassa. Annalla on tommonen hamemalli. Aika hieno. Just peppupeitto. Näitä saa tosiaan nyt tilattua suoraan finjector.team.com. Sieltä verkkokaupasta tilaa, niin nää tuli varmaan ehkä 4 päivää. Niin tehtiin tilauksesta ja tuli just semmoset kun haluttiin. Aika makeet. Tykkää. Käykää tilaa sieltä. Ei muuta kuin jatkaa matkaa. Mun mielestä joku oli ollut jo paikoillut korreja tai joku. Parkeringspublik. 12 tuntia myöhemmin. Oota. Haidrikin näkyy olevan ja Vaikka näkyy olevan ja Perillä! Vettä ja rakeita tulee. Aivan. Siellä tuli vähän lisää flektiä vielä. rakeita. Rakeita. Siellä on toinen flekti nyt coolerilla. Täällä vähän ohjelmoitiin. Nyt ehkä pyörii molemmat. Ei ne ihan vielä pyöri. 100 liikaa. 100 liikaa. Menee vettä sähköön. Niin. Plus me ollaan vähän laiskoja. Joo, ainakin se toinen. Ei se mitään, siinä on minäkin. Nyt meillä on Petri. Tää alkaisi olemaan varikot kasassa. Paljon on autoja ja porukkaa. Meillä on kaikki kunnossa. Vähän säädeltiin eilen vielä niitä pyöränkulmia tosiaan ja vähän Ackermannia. Meillä oli ne itse asiassa vähän väärin laitettu. Ja en tiedä missä vaiheessa ne on muuttunut, mutta meillä oli niin kuin reverse Ackerman, eli väärinpäin. Joka, no ton auton kanssa se näköjään toimii suht ok, mutta Nissanin kanssa se ei toiminut kyllä yhtään, se oli ihan kamala ajaa. No nyt on semmonenkin kokeilu, että nyt ne on oikeinpäin, eli sen pitäisi olla vielä helpompi ajaa ja se on muutenkin ollut suht helppo ajaa mulle, niin katsotaan kuinka se toimii. Ei kai siinä kummempaa. Vähän jännittää taas, se on aika nopea rata, 4 täyskaasua, niin paljon kuin vaan kone kiertää, niin mennään entryyn ja sitten puolesvälissä vaihdetaan 3 ja sillä mennään sitten loppuun, mutta ei ole paljon jarrupaikkoja. 2 semmoista hyvin lyhyttä jarrupaikkaa on siellä radalla ja that's it. Muuten pitäisi mennä kaasupohjassa. Mut hauska rata. Kivaa varmaan tulee olemaan, että nyt mennään vähän kattoon ekan reeniin kun muut ajaa ja sit mennään itse kurvailemaan. Yes. Joo, tää on mun hyvä. Mä laitan muulin pois. Se on pitki poikittain. Mä en ymmärrä näistä mitään. Pitäisikö sun Mikko tulla pois sieltä, et sä... Niin. Tulee pian Joku pian luulee, että mä ymmärrän sitä jotain. Kohta alkaa sauhunoa sen tietokoneesta tai sit Samulle. Ja mutta kato, tiedätkö mitä tää toimii?
Kato, kun pitithän menee näin. Sitten kun on yksi pitti näin, niin sit se ei toimi. Se on pitti poikittaa. On se ihan jäljellä. Mä en oo ikään kuullut noin paljon puhasta paskaa. No nyt alkoi. Eka testisessio olisi nyt ajettu ja autohan on vielä yhdessä palassa, ei tullut mitään isompaa vaurioimista ja kaikki toimii. Ainoa pieni ongelma, että ensimmäisessä mutkassa tuntuu, että auto vähän puutuu, eli se ei jaksa kiertää ihan sitä mitä tarvisi, niin siinä on vähän probleemia, mutta muuten toimii kyllä tosi hienosti. Otettiin vähän välitystä nyt vaihtaa ja sitten jarrubalanssia vähän takaa pois, että mä tuun pienellä jarrulla välillä siihen entrymutkaan, niin se ei ottaisi takajarruihin, eli se ei puuduttaisi sitten moottoria. Kyllä tää vähän haiskahtaa siltä, että meidän täytyy ehkä pikkasen isompaa nahtimeen tässä vielä vaihtaa jossain välissä, jos näitä nopeita ratoja haluaa ajaa. Tonne Suomen DMECiin nyt ei varmaan tarvitse tehdä vielä muutoksia, mutta sen jälkeen on sitten Irlanti. Niin Riikassa on aika nopea se rata kanssa. Että siellä saattaa tulla sama ongelma ja eikä se ole kiva, jos ei jaksa mennä. Siitä on kellään hyvä mieli. Kunhan tarkistellaan ja nyt jakot päästään taas ajaa lisää. Viimeistä trendinen lajittelu. Joo, nyt tuli hyviä videoita. No niin, hyvä. Parempi. Huomattavasti parempi. Kokonaisempi. Ei osannut paitaa niskaa. Suomalainen pärjääni aina osuu. Ja mitä? Et jos on suomalainen pärjääni aina osuu. Niin, kyllä. And the first is the Finnish driver. He has competed in Europe, he's competed in America, he's competed all over the world, and he's got 999 horsepower. They went that far and said, that's enough. That's enough. That's not too ridiculous. 1,000 horsepower. It's a brand new build, works well, and Juha likes these fast tracks. He certainly does, and he's a man renowned for having a fast car with plenty of grip. And now Juha Rittinen fires down, brand new build for 2023, right to the edge of the circuit, flicks up some dust, fires an angle, keeps a hold of it, a little wobble, but makes it work now. Rittinen collects that inner zone, looks for the transition back as he comes down the other side of this very shallow hill, looks for the transition, the final outside zone 8, gets in, holds onto it, right to the edge of the circuit, to the wall, Rittinen throws his hand out the window and says, that's how you do it. It's good, but you know what? I was talking to Kevin O'Connell, our head judge earlier on, and he was saying that when they get to the first decel zone, he doesn't want to see these guys 73, and I knew there was going to be a little deduction on that, and that was that line. You see 42 and a 60, so in those few areas. He tidied him up. And we move on to this beautiful car. Oh, stunning. GR86 of Juha Rittinen, brand new build. And you know what? I think there's a guy, he's sitting on a 73-24, won't be happy with that. No. I think he wants a top 5 here. I think he's going to have to go for it. He's going to go for it. He's going to throw down. He's a man that likes a lot of speed, a lot of grip. Look at this. Look at the speed and the grip. He's absolutely firing down now. The way that car reacted, you can tell he's dialed it. He's turned up to 11 right now. And he wants to keep it right to the edge of the circuit, and he does. Now, does he keep it together? He does. With just a little handbrake in the outside zone. This is very nice for Rittinen. He wants a top spot. He wants to fight for that top 5. And he's going for it right now. Goes for the transition back on the foot brake in the outside zone. Gets the car towards the wall. Job done for Juha Rittinen. Do you know what I was just thinking while he was going through that track? I was like, this whole livery has been incredible. And very cool. Is it Roman Empire or Spartan Empire? No, Spartan. I've never had an empire, so just Spartan in general. 87 is enough. It doesn't matter. We're not historians. We are commentators for drifting. Se olisi lajittelut nyt ajettu. Vähän tuli ekas virheitä.
enemmän virheitä. Ja Entryssä meni vähän ylitte, viivan ylitte ja sitten meni pikkasen pitkäksi. Ensimmäinen ulkoklippi tai toinen ulkoklippi eli kolmas klippi, josta se sitten heitti aika rajuksen puolenvaihdon ja tuli vähän semmonen ylikulma, niin se, jos se alku menee perseelleen, niin se äkkiä kertaantuu sitten moneen muuhunkin klippiin sit siitä eteenpäin, että se veto menee pyllylleen niin sanotusti. Onneksi sain vähän kerättyä itteni sit siihen toiseen vetoon ja sain korjattua ne mitä pitikin. Yhdessä sisäklipissä sitten myöhemmin vähän jäi vajaaksi ja vähän olisi ollut aggressiivisuutta ehkä lisää. Mutta saatiin 87 sit siitä kuitenkin, että oltiin 6. tänään laittelussa, joka on jo hyvä. Olen ihan tyytyväinen. Toki vähän harmittaa ne pikkuvirheet, mitä siinä tuli tehtyä, että olisi siihen 90-kin olisi ollut mahikset, mutta näin tänään meni ihan hyvin ja 3 suomalaista tippuja, taisi 3 päästä jatkoon, että siellä on vain 4 pääsi jatkoon. Heinonen voitti lajittelut hienosti 91 pistettä ja Viitsikki oli toinen ja sitä rataa, mutta ihan hyvin meni muuten suomalaisilla. Vähän oli tekniikkamurheita valitettavasti osalla ja sitten muuten tuli muita virheitä. Mut meitä ketä ollaan jatkossa, niin huomennahan vasta ajetaan kilpaa ja meillä on ensimmäisenä Diego Correia, joka ajaa kyllä aika kovaa. Silloin nyt ollut laittelussa jotain ongelmia kyllä täällä, että ei saanut kovin hyviä pisteitä sijoituksesta päätelle. Mutta tiedän, että ei saa yhtään antaa periksi, että on hyvä kuljettaja. Et kova alkaa jo top 32, mutta ei se auta. Sillä mennään. Mutta nyt on auto taas. Markus ja Pete on kerennyt käymään autoa läpi tässä näin. Ja ei mitään ihmeellistä löytynyt. Kaikki toimii nyt ihan hyvin. Se on hyvä ajaa. Saa vaan itse pään kasaan ja ei tee mokia, niin kyllä se siitä. Mut ei mitään. Huomenna ajetaan. Nähdään sitten. Paljonko pannaan? Puhan pannaan. Moro moro. Blogeista tuttu juttu paikalla. What's up, world? Kyllä. We're here at round 2, Sweden. Fail force. Ruotsi. Kaunis on auringon lasku. Oli kyllä parempi eilen. Tuolla on meidän bussi. Tällä kertaa valitettavasti meidän Jutta ei yöpytä bussissa, vaan hotellissa. Kerro meille, missä me liikutaan. Me liikutaan täällä Ruotsin varikolla Drive Center Areenalla ja täältä löytyy Dennis Hägblommin S2000 kilpa-auto. Tulkaa siinä. Tulkaa. Täällä jää driftiauto alle, niin kuolee aina onnellisena. Kyllä, täällä lajittelut on ajettu ja Kyllä. Rintanen sijoitus oli 6. Tossa tapahtuu jotain erittäin hauskaa. Kalja kädessä. Ai. Drive. That's ei hyvä. Really serious. Jep. Really serious. Man. On. Hei, mennäänkö mekin kokeilemaan? Pitäisikö? Hei, otetaan video, kun me mennään. Joo. Hi! Hai! Say hi to the vlog! Terve! Katsotaanko kisa? No niin. Poliisit tulee joskus täyttää. Ei saa ajaa kamera kädessä. Pahoittelut, herra poliisi. Tää käy urheilusta. Hoidaan. Tyytyy Mä voitin! Villaurheilut on suoritettu. Selvästi pitäisi pyöräillä enemmän. No niin, matka jatkuu. Jes, Juha oli 6. Ja Lauri Heinonen oli number 1. Kyllä. Eli tosi hyvin suomalaisilta. Kyllä. Niin kuin aikaisemmin, niin hyvää ja huonoa. Ja Kalle Rovanperä oli 4.
joten siellä on niinku huippukuskit ihan siellä. Kyllä. Ollaan helikopterityhinoissa. Puhujan mukaan Kalle Silläläistä. Kuuluisa maailmanmestari meidän Kalle Rovanperä. Tullut tommosella. Perus kyllä. Joo, ihmeteltiin kyllä, että miksi Finjector ei tuonut meitä helikopterilla paikalle. Pitää kirjoittaa siihen listaa. No sinne powerparkkiin. Eli Marko, jos kuuntelet, niin helikopterilla powerparkkiin. Eiks vaan tai Latviaan? Joo, nyt kun mennään tänne toiselle puolelle pittiä. Täällä on kaikki kuuluisuudet plus Henri Haanpää, isot pojat ja sitten meidän Henkka. Mennään kattelemaan, kun lajittelussa sillä meni tosi hyvin. Niin. Mutta sitten vähän venähti viimeinen mutka ja sitten vähän kolahti seinään, niin auto taisi vähän ottaa itteensä, niin ei sitten päässyt jatkamaan ja sitten tipahti pelistä pois. Kyllä, raakaa peliä. Nää on näitä. Eiköhän tää ollut se erittäin nuori kuski. Näyttää ihan pieneltä pojalta. Niin ihana keli, plus 20. Joo, shortsit päällä. Ainakin melkein. Tai oli. Ostamassa uudet takit meille, kun tää helle on kohdellut niin hyvin meitä. Noniin. Hi. Ketäs täällä löytyy? Siellä on Shanahanin veljekset, Jack ja Connor. What have I done? Way too much. Sinä on kalpeelta. It's 12 o'clock. Mä edes melkein näe, tiedätkö, mä oon saman värinen kuin taivas. Vaierata. Joo. Tarviskohan nää apua? Yeah, guys, you need help? You guys need help? You need help? Oh. Joo. Yes. Should we knock? Can we just go through? Pass through, yes. All the doors are closed. Funky. Ja akku loppuu kohta. Haluatko sanoa hyvästi? Hyvästi. Huomiseen. Huomiseen. Miten meni? No en tiedä. LIITY meni ihan hyvin. Nuo seuraamiset oli vähän, kun kaikki ajoi vähän eri lailla, niin oli jotenkin vähän hankalaa. Ei tullut yhtään semmoista vetoa, mitä olisi halunnut. Mutta siellä muutkin teki toki mukia, mutta niihin pitäisi pystyä
adaptoitumaan. Nyt en pystynyt tarpeeksi. Sen verran hakusessa oli toi seuraaminen. Mentiin seuraavaksi on kisa 3-2 ja ollaan Diego Correaa vastaan, joka ajaa hyvin, mutta sekin tekee kyllä mokia jonkun verran. Liidin saan kyllä ihan ehjän siitä. Siinä ei ollut tavallaan mitään ongelmaa, mutta no ehkä se paranee nyt kun kisa alkaa, niin se yleensä tekee, että sitten tulee painetta kattilaat on oikeasti pakko pärjätä, niin sitten tulee parempia vetoja. Toivotaan, että niin on tälläkin kerralla. Auto toimii kuitenkin muuten, että ei voi sitä syyttää. Ainoa on se pikku puutuminen tuossa entrymutkassa, että ei meinaa ihan riittää kyyti sitten tai ei riitä tuo rengasnopeus. Sitä ei saa millään nostettua, kun ei se jaksa kiertää tarpeeksi ylös saakka. Niillä mennään mitä on, ei muuta valitettavaa. Ei muuta kuin oma pää kuntoon, kyllä se siitä. Well, there you have it from Kevin O'Connell. It's Jack Shanahan moving on to the top 16. Moving to our next battle, our second last battle of the top 32. It is going to be Juha Rintanen against Diogo Correa from Portugal. Finland versus Portugal. The whole north to south of Europe here in one battle and two very steely competitors. Let's see what happens in this one as Juha Rintanen, who's been looking very strong all weekend, takes on Diogo Correa, who sometimes can wake up in the morning and win a whole event. Here we go as they come through the intersection of that first corner. Looks like Juha Rintanen's got this one dialed. The bodywork flexing with the speed that GR86 is carrying through the course. Look at this, the Finn absolutely flying. Diogo Correa with no answer whatsoever for Juha Rintanen's pace right now, having to cut the course in that E92 BMW to stay in the fight. Juha Rintanen looking like he is on rails. Wow, what an incredible showing there from Juha Rintanen. A couple of feet back, but you're going to take the win here and go to the top 16. And Juha Rintanen's experienced enough to take that information and process it and make it happen. So Correa, I think he's got to throw caution to the wind and go absolutely bananas here because that's all he can do. It's going to be interesting to see if Juha can manage that aggression. Yeah, let's see what he can do as he slots that car through the gears. Diogo Correa starts to pull a little bit of ground already. Correa now, he opens up the throttle, starts to drive away. As Juha Rintanen now looks for the door of that BMW, the transition, Rintanen closer than Correa as they come down into this slower section now through that second inside zone. They look for the transition back, no separation as Juha Rintanen doesn't make any mistakes, keeps it within the track limits. Goes for the transition. I thought he was going to make contact there. Squeezes the throttle, he's out of that last outside zone, but he's wheel to wheel across the line. Yeah, I thought Juha Rintanen was going to get the nose taken off his car and pushed off the track yeah. And it would have been his fault for staying too late in it, but he managed and having enough proximity to make Diogo Correa's lack of proximity look even worse. That's the way I'm seeing it. Let's see if the judges see it the same way as we look for a decision for our top 16. And it is going to be Juha Rintanen getting the win. Juha Rintanen gets the win. The Finnish fans in the grandstand will be another Finn into the top 16. Olihan 3-2. Ihan ok meni. Ja just niin kuin suunniteltiin, että ne parhaat seuraamisvedot tähän saakka niin tuli sitten siinä kisasvedossa onneksi. Meni ihan hyvin. Nyt sitten ois Peltolaa vastaan top 16. Et ensin on vähän paraatia tuolla ja siellä menee helikopteria, mutta menee ainakin vähän hävittäjää ja mennään sinne. Pitää tiimilippua korkealla ja sitten mennään Teemua vastaan ajaa aika pian sen jälkeen. Katsotaan kuinka käy. Onnistuuko Teemu savustaa meidän tulos vai ei. Aikaisemmin kun ajettu Teemun kanssa, niin sieltä tulee aikamoinen musta kanki tonne suoraan sisään. Siellä saa vedon välissä vähän pyyhkiä nokea visiiristä, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Kato, kyllä se hyvin menee. Luotto on kova. Meni ajoitus. Ihan vähän. Viimeksi odoteltiin tässä vittu, koska se tulee.
still happy, but still upset that he never got to fully battle Orion Nilsson. That is just how much it means to these guys. We go back to the start line, though, to the next battle, the final battle of our top 16. It will be Juha Rittinen to take on Teemu Peltola. Two good friends, two sworn enemies. Like most of these guys, they're friends in the paddock, but when you get them on the racetrack, the visor goes down, it is battle time. Peltola sits in that Mercedes-Benz wagon, diesel-powered, 3.2-litre straight-six twin-turbo, 1,200 newton-meters of torque car. Does it make sense? It never does at the Drift Masters European Championship. He slots through the gears, and leading him in will be Juha Rittinen in this incredible GR86. Rittinen fires through and starts to already put some ground between himself and Teemu, and now as they fire through, Peltola struggling with that transition, just can't get it right. Now the ground starts to open up massively as Juha Rittinen looks down in front of the grandstand, fires through, looks for the final transition. Teemu just can't get back any lost ground as Rittinen looks for the wall, gets the job done across the line. Juha Rittinen could have the car gripped up enough that it might be difficult to follow a slower car in that Mercedes diesel. And by slow, I mean at 1,200 newton meters and very, very fast. So I mean that in relative terms. Relative terms, it ain't slow by any means. But it's going to be interesting to see how Rittinen manages the aggression here. Does he play it safe or does he actually risk a little bit? I'm always wondering which Rittinen we're going to get in the top 16. I think Rittenen's going to go for it. I think he's going to risk it. He wants to get into that grade 8. He knows Jack Shanahan awaits in that grade 8 battle. They're off through the gears, down. They come through that start line. Peltola looks for the initiation, flicks that wagon across the circuit. Gets on the throttle now, he starts to put some ground between himself and Juha Rittinen, but Juha Rittinen stands on the accelerator and draws him in like a fish on a fishing line, drags him in down the outside zone. They look for the inside zone, over the crest of the hill they come, and Peltola transitions and once again begins to drive away, but Juha Rittinen won't let him escape for too long as they get into that final outside zone. Rittinen looks for the door and he gets onto it and the front wheel across the line. Impressive stuff, and I was just about to say how Rittinen saw where he was going at all on that outer zone 3 because he was completely clouded in black and white smoke. So you can see how Juha Rittenen's like, I don't know what's going on. I could see, I couldn't see, but they're going to get a decision from the judges. It's going to be for a spot in the top 8. Who is going to take on Jack Shanahan? We're about to find out. It is going to be Juha Rittinen gets the win. Juha Rittinen gets the win and goes through to our top 8. Yeah, absolutely brilliant driving. And I just said to Juha, that looked like a lot of fun, and he nodded his head. I have to ask the question, you're dodging tyre smoke, but then also the black smoke from the diesel as well. What is that like? It's very difficult. Like just now driving through the smoke, I couldn't see anything for maybe 4 seconds, just keeping forward in and hoping that he wouldn't be there so I wouldn't hit him. But yeah, there's extra factor with Teemu with the black smoke also. Sometimes I don't have any side windows, so the black smoke comes straight at me, so I have to wipe my visor from the smoke. It's good, great fun. Always fun to battle a fellow Finn here. Can you feel the support from all of your Finnish fans? Yeah, for sure. For sure, there's lots of Finns here, so it's good to see the support, and I think Finland will be even crazier. So. Excellent. We look forward to seeing everybody in Finland. See you soon. It went one more time. But though we can't work much out, so it doesn't say much. And remember, going back to the start line, it is going to be another grade 8 battle between Jack Shanahan, Juha Rittinen, experience versus the young gun in Shanahan, who's been taking a lot of trophies over the last couple of years. This is a big battle. It's a huge battle. It's a huge battle because I'm going to say now that Jack Shanahan probably watched Juha Rittinen drive like I did, and probably like you did, and many others that are watching right now in the grandstands and around the world, watched Juha Rittinen do his thing for many years, watched him become a great driver, and now Jack Shanahan sits along the line, aside him in the line and says, you're going home early. Well, here we go. Shanahan in the chase, Rittinen in the lead. Big early initiation from Shanahan, risky from Shanahan, but he makes it work as Juha Rittinen now puts foot to floor. Loads of pace in that GR86, pulling away from Shanahan massively on the decel here. Now Shanahan's going to make a dive for this corner. Very good line. Juha Rittinen missing that inner zone, going a little bit too wide and barely taking the next zone. Rittinen is on a flyer, but Shanahan cannot catch him through the last section of this course. As they go through, Shanahan with no proximity. And Shanahan's got a problem. Shanahan shuts down. Something went wrong for Shanahan there. Something gave way big time on that last corner. I'm not sure what that was. He's already taken out Teemu Peltola, and now he's looking very strong against Jack Shanahan. Could this be your new favourite for the event to take it all the way? He hasn't put a foot wrong. He hasn't scraped through any battles here. He has won well. He's won well every single battle, and you know the most dangerous thing? In 4 weeks' time, we go to his hometown. And then you get another
Boost. Here we go, off the line they go. Shanahan to lead out. Juha Rintanen looking to get this one done and dusted. Jack's going to try and drive away. Absolutely fires through. But will Juha Rintanen play it safe? Will he play it clean as Shanahan drops a wheel off the edge of the circuit? Forces that car into a transition, but look at Rintanen still not giving up as he gets himself into it. Juha Rintanen almost cutting the circuit there as he does now. Cuts the outside zone, trying to seal the deal on the transition. Jack Shanahan into that final outside zone. Juha Rintanen onto the door, across the line. So, yeah, we're hearing from the Starline Marshal that he asked Jack Shanahan, was the car okay? And Jack said, I just messed up. I made a mistake. In that outer zone, you can see Jack explain to Juha Rintanen. He says, I spun, that's it. You can almost read the lips there as it goes. Don't want to read too much with Jack Shanahan. You never know what he might say. And Juha Rintanen will get the win. Juha Rintanen gets the win and goes through to the final four. The flying Finn into the top four. Impressive stuff. You know what, from my perspective right now, I'm telling you, this guy has put he says he's having fun out there. He's relaxed. How relaxed is everybody else? I'm not sure how relaxed they are. Not relaxed. Exactly, and I think Juha Rintanen looks to me like the most. You look at the body language. You say he's just chilling, he's smiling, he's having fun, he's waving to everybody in the grandstand. He feels confident in the car and his ability. That's a dangerous man out there. You get another shot at the podium. So there's a little bit of weight that comes off the shoulders of the drivers at that point, knowing they've got, if they make one mistake, it's not quite over for the weekend just yet. However, Nakamura from Japan going up against Finland's Juha Rintanen. These are moments that you will only see in Drift Masters, and moments that you've probably discussed amongst your friends if you're a Drift fan for years and years. Fantasy battles. Fantasy battles. I wonder what's going to happen if this happened. Imagine if this happened and that happened. People have only seen things like this on the virtual world where people are replicating this stuff happening. And it doesn't seem real, but now it's really happening. We have the Japanese champion against the Finland champion, an ex-European champion in Juha Rintanen. He is super fast. Right now, I think Rintanen looking stronger, but Nakamura, can you ever count him out? You don't know what he's going to do. He's the total unknown entity here, and he could just go in here and be unbelievable, or he could smash the two of them off the track, or he could just, you don't know. And that's the beauty of Nakamura. I love him. You just don't know what he's going to do. You just don't know. You have no idea. You can't take your eyes off him because he just brings that aggression every time. There's no backing down. Rintanen is the opposite. Cool, calm, collected, do my thing. Let's see how those styles mix up as we go for another spot in the final. Rintanen to lead in Nakamura. Yeah, look at this already. Nakamura's getting into the groove now. We talk about the groove and he's right in it. He's right in the pocket. He's right on the door as they come round the outside zones, hustling and bustling. Oh, but Nakamura takes a wrong transition. Wheels on the inside now, and that allows Juha Rintanen to drive away. He goes in front of the grandstand on full throttle as he now hammers down towards that final outside zone. Nakamura gets himself back up into the pocket, back into the groove on that qualifying line, but it's too much too late. Yeah, I'm going to go back to Kevin and his briefings that he said that they were deducting heavily for 2 wheels over the white line, but 2 wheels on the grass was a 0. So Finland and Germany, not super fast tracks. Riga is a super fast track. Yep. So there's all these different tracks thrown in. They're not all the same, which means that different drivers will shine at different points. And we will see Nakamura comfortable on big flick, big entry, big angle. That's not this track. So he's done really well against almost his sort of technical or his characteristical style to get this far in this competition, and now he's in a position where, but then again, it's drifting, so who knows? We're calling it like he's lost him. You just never know. Here we go. It's the second half of the battle to decide who goes to the final. It will be Nakamura in the lead position and Rintanen in the chase. There we go. Nakamura fires that car on the inside line though, and has to get out of it, get back on it again, but that forces Juha Rintanen into a bit of understeer now. The bonnet flapping, the speed. These guys are carrying understeer once again for Nakamura. I wonder if that car's damaged, but Juha Rintanen on the inside of the circuit, going over the curve, missing clipping points. This one is a scrappy second half of the battle. Juha Rintanen fires in, tries to find some sort of proximity at the end of the run, but I have no idea. Voiko varikko tai siitä kasvitti? Joo. Ottaa konepelti, että se pysyy kiinni. Se vähän loukkasi tuossa Turkolainen jälkeen. Juha taitaa olla itsekin tuottanut. Se tappaa silti. Very close, the 2 wheels off. Eikä siellä pyörän kulmassa, se hyppäsi meidän alkoon.
the headline, but he handbrakes a lot. But watch this, you Just that force right to he completely avoids that inside. Or maybe they're preparing for the third and fourth place playoff. I have no idea. Usually we're pretty good at this, but to be honest, there's been so many interesting occasions today. Let's see which way it goes. It's for a spot in the final, and it's going to be Juha Rintanen getting the win. Juha Rintanen gets the win and goes through to the final of round 2 of the Drift Masters European Championship. Kevin, you know what? I agree. I think, to me, it looked like maybe we were swinging back towards 2 wheels off the track from Rintanen, but was it Nakamura causing those incidents? Finland's Juha Rintanen will go head-to-head with Ireland's Dwayne McKeever. McKeever took 2nd place here last year, but he doesn't want 2nd place again. He wants 1st. Rintanen, he's taken everyone down this weekend without even breaking a sweat. This time, he's going to have to turn it up because McKeever is coming for it. They are focused. They are ready. This is 2 of the best in the business about to go door to door in the final in Sweden. And boy, are they ready. The cars are working. The grip is dialed in. They know exactly what they want to do here, and both of them have been unstoppable forces all the way through the competition, but one will win and one will lose, and we're about to find out. Here we go. Oh, look at this from Rintanen, already flying through, but McKeever on the back bumper, big initiation. McKeever goes for it, but he can't match the pace. He's been outpaced by Juha Rintanen, who swings that car from left to right. McKeever, the man that we said was fastest round this circuit, is now left in a cloud of tyre smoke, but Rintanen shortcuts the outside zone, and now McKeever starts to rein him back in. Can he find anything in that final outside zone? And he can't, as Juha Rintanen leaves the Irishman in a cloud of smoke. Who would have predicted it, Ian? I've never seen Dwayne McKeever left for pace at any event I've ever been to. He is going to win this event, but it's easier said than done, and Dwayne McKeever is going to say, right, what's my tactic? It's got to be really big angle, really fast from the off. Let's see if Rintanen can get the job done, but McKeever has something left in the tank. It is the final run of the weekend. McKeever to lead in Rintanen. Here we go. Yeah, look at this already. Rintanen not letting McKeever get away. McKeever fires that car at big angle, as you say, Dave. He's going to play the game, but it doesn't matter. You are Rintanen. A little wobble, but he gets himself back into it again, as Rintanen now works his way down into that transition. Over the hill they go. Look in front of the grandstand. McKeever now starts to drive away from Juha Rintanen, as Juha Rintanen makes a big dive into that final outside zone. He looks for the wheel and he gets there across the line. Incredible. McKeever makes an error on the first corner. I just noticed he misses that inside zone. Up Rintanen's chase run a little bit there, but either way, be that casual about it. So an incredible stuff from Rintanen and Dwayne McKeever. McKeever, you can tell by the body language, I don't think he thinks he's got it. It might have to settle for 2nd place 2 years in a row on this circuit. Rintanen, look at the body language, just checking the car, everything's fine. That tape wasn't there this morning. Oh, that must be new. Must have hit something. He has a look in and says, yeah, no, everything seems to be fine. I'm just checking my window wipers there, make sure they're still functional. He's so relaxed, and I think that's for me one of those things that's really stood out for me all weekend is how smooth, how relaxed he's been. And I mean, if you look at the championship points on the table, this is massive for either of these drivers, for McKeever or Rintanen, but one is going to take the win. Who is it going to be? Taking the win is... It's Juha Rintanen. Rintanen takes the win. And round 2 of the Drift Masters European Championship in Sweden. The fans go absolutely crazy. Most of them finish in attendance, and Dwayne McKeever is going to have to settle for 2nd place. My voice is gone, my heart is beating, and that is what this sport is all about. Unpredictable results. You think you can predict it, you think you know what's going on, you know nothing. Sit back, watch, and watch the show. The circus rolling into town every weekend when Drift Masters comes through, because it was all upside down this weekend. Everybody's going to feel like it was anyone's game, and the real reality is it was Juha Rintanen's to lose. He never made an error all the way through. A worthy winner, Ian. Certainly a worthy winner, Dave. What a phenomenal drive from Juha Rintanen. Of the Drift Masters European Championship, give it up for Juha Rintanen!
confident for you all today. Aivan sairaan. Siitä vedetään Hämeenlinnaa kartalla. Me ollaan sieltä kanssa. Ai jaa. No niin. Kiva kun tulet tänne saakka. Hoho. Olihan kisa. En olisi uskonut, että päästään näin pitkälle. Aika hyvin meni. Auto toimi niin hienosti ja ajo rupesi sujuu loppuun kohden koko ajan paremmin. Ei voi olla tyytyväinen. Ihan viimeisissä vedoissa kiiveriä vastaan molemmissa vedoissa, niin tuossa kiihdyttäessä rupesi kuuluu jotain kolinaa tuolta. No, en tiedä, se vähän vaikutti sit, varsinkin siinä jälkimmäisessä vedossa. Mä en tiedä loppuuko sitä veto vai mikä siellä oli, mutta sain vissiin tarpeeksi ainakin seivattua sitä, koska voitettiin. Huhhuh. No, nyt on hyvällä meillä voi purkaa auton, että tämmöisen jälkeen ei haittaa, vaikka joudutaan vähän ottaa osiksi sitä. Varmaan koko tiimille ihan ansaittu voitto. Nyt vielä aika rauhallinen fiilis, mutta katsotaan nyt tuossa parin tunnin päästä, että mikä meininki. Vähän uppoo tää homma. Oli hieno kisa ja onneksi meni hyvin. Vauhti oli hyvin autossa koko ajan. Ja... Yes! Voitettiin! Hähä! Makastelen teidät, jos sä kuvaat. En mä viitti kovasti. Ehkä tää vedetään vaan siististä. Et ollut tosissaan. Siitä sai. Ehdottomasti. Kiitos meille. Hieno huomata, kuinka vapautunut se on. Sitä kiiverin öljyä, se ei oo meidän öljyä, mutta joku on rikki silti jossain, laatikko tai perä. Hienoa, kiitos. Oliko sulla antiläkiä siinä ollenkaan? Häh? Riittää jo! Hyvä Juha! Melkoinen tie on ollut. Ootpas sä pikkusen kostumus päältä. Ai kiitos. Nopertu. No, voittaja-auto. Niin on joo. Voittaja-auto on aina kaunis. Jos ei aikaisemmin, niin nyt ainakin. Maistuuko voitto hyvältä? Ihan uusi huomio. Yes! Hyvä meininki! Hyvä Juha! Laputtaa ostaa sitten on paikan ja lippi. 4 lähtee nyt. Mä tiedän, että haluat olla samaa mieltä. Mä oon niin isolla, ettei mahdu muuta enää. Se on hyvä puolisvälissä sanoa. Tulee semmonen... Kiitos paljon. Tuohon vala. Vähän. Monenkin saa laittakaa Teemun vieressä. Tapahtumia.
Kiitoksia. Täälläkin ystävää. Hyvä katsoa tätä myöhemmin. Hyvä. Terveiset. Mä sanon. Okei, aina tullaan. Hashtag puutuu. Jaa. Toppenkör. Superbra. Jättebra. Jättebra. Aha. Tää tulee. Yes! Sä tuut kun ehkä ihan. Kertokaa tekin terveiset Jussille. Terveisiä Jussille ja meille kaikille. Kyllä. Mulla tulee jo vähän ääntäkin. Inspirational sanottavaa. Nyt kerrankin päästiin sille tasolla, missä me ollaan. Aivan oikein. Ollaan monta vuotta, mutta onnisti. Ja tästä on vaikea parantaa. Ne on, joo. Kokeillaan ensi kerralla vielä parantaa vähän. Niin, kyllä. Kyllä. Hienoa. Kiitos. Oletko mäkin molemmin? Joo. Tää oli muut. Noin. Kiitos. Kauanko on viime aikaa, kun suomalainen on ottanut DMEC? Onko se sulla vai toisella Juhalla? Ei ole DMECiä voittanut kukaan suomalainen. Eikö? Ei kukaan. Niin. No munkin voitosta niinku ulkomailla hetki aikaa. Niin, kyllä. Eihän nyt Suomessa. Kauppa käy. Joo, no mitäs laitetaan? Joo, meilläkin oli varmaan. Tämmönen ois kova. Joo, sopistuu. Pari pojat täällä. Nyt mä voin ottaa sen pois. Nyt mä osaan kuvata. Tän kerran. Oikeesti? Iso hyvä! Teitte muuten tosi hyvää videoa viimeksi. Mitä mä kuvasin?